Mitä mä teen? Mä kerron teille kohta, mitä mä oikein teen täällä. Mä oon Alex Vehmassalo ja oon varhaiskasvatuksen opettaja. Monilla on ehkä se käsitys siitä, tai varhaiskasvatuksen opettaja, että siellä ollaan sitten vaihtamassa kuravaatteita, pyyhkimässä pyllyjä ja vaihtamassa vaippoa. Mä sanon, että näistä asioista mä en tee melkein mitään niin kuin normaalin työpäivän aikana. Olin itse lukiossa. En miettinyt, että olisin lähtenyt varhaiskasvatuksen opettajaksi. Työhän on todella luovaa. Se on yksi piirre siinä työssä, mikä oikeastaan houkutti mut koko alalle. Mä aina nauriskelen kavereille, että mä pelaan työkseni jalkapalloa, soitan kitaraa, maalaan. Aika vapaasti pääsee itse suunnittelemaan sitä, millä tavalla sitä varhaiskasvatussuunnitelmaa tai esiopetussuunnitelmaa lähtee toteuttamaan. Työ ei tosiaan ole mitään liukuhihnotyötä. Mä oon puhunut usein semmoinen työn ammatin eettisestä kestävyydestä, että joka päivä voi lähteä duunista himaan semmoisella ajatuksella, että on tehnyt oikeasti jotain enemmän hyvää kuin pahaa. Tämä on semmoinen olo, että tekee merkittävää työtä koko ajan.